Nämä on hienoja nämä vanhat koneet, kun näissä on niin mekaanisesti kaikki tehty ja suunniteltu tosi tarkkaan näitä asioita. Että tässä tämä kaikki kytkin, että tämä vapautuu tuosta ilman, että tämä neula pyörii. Ja sitten tämä systeemi, että kun tätä lankaa kerätään tai mitähän se nyt on, rullataan tohon, niin tämä kun pyörii sitten tässä, niin se pyörittää tämän ja samalla sitten tämä menee edestakaisin. Ja nyt sitten kun lähdetään tätä lankaa laittamaan, niin tää on hieno, kun en ole ihan varma mistä tää kuuluisi vetää täältä, mutta laitetaan tosta ja tosta. Nää loppupää mä en tiedä mistä tää vedetään. Ja sitten kun tää lopuksi tosta pujotetaan tästä rullasta läpi, niin tää toisen puolen lovi, niin täällä on pieni tollanen tappi, joka sitten menee tohon, että se pysyy paikoillaan. Laitetaan tosta ensimmäisenä nyt tämä hihna paikalleen. Tässä kävi sillain, että se vanha sellainen kuminen hihnakin meni tossa sitten poikki, niin kuin olin vähän arvellut, että se saattaa siitä mennä poikki. Ja onneksi olin sitten jo valmiiksi tämän tällaisen nahkasen sitten hihnan tähän hommannut. Sellaisen on tässä nyt huomannut, kun tätä on yrittänyt, tää on vähän haastava tämä laitteisto, koska tää herkästi lähtee tää kaikki pyörimään täältä. Mä olettaisin, että tää olisi parempi pyörittää vähän niin kuin väärään suuntaan tätä konetta, eli itsestä poispäin tätä pyörää, eli myötäpäivään. Ommellessahan tätä pyöritetään itseenpäin vastapäivään, mutta kun tästä nyt tämä pyöräytetään vähän löysälle, niin että se ei lähde sitten menemään löystymään enempää auki, niin on parempi pyörittää tähän suuntaan. Samalla huomasin, että kun tämä painetaan tänne kiinni, niin kun tämä pyörii tuohon suuntaan, niin tämä lanka tässä, tai tämä pyörä tässä pyörii sitten samalla tuonne vastapäivään, jolloin tämä ruuvi ei lähde kiristymään. Jos tämä ruuvi lähtee kiristymään, niin sitten se rupeaa ahdistamaan tätä mekanismia ja tämä rupeaa luistamaan tuo kumipyörä. Varsinkin kun mä en ole tähän O-rengasta vielä saanut vaihdettua, mun tarvitsisi se vaihtaa. Plus sitten mä luulen, että koska tämä on sellainen, että sit kun se tuosta ahistaa vähän sen, niin se herkästi kiristää sen kiinni. Tämä on haastava, koska tämä pitäisi saada tarpeeksi löysälle, että tämä pyörii nätisti, mutta sitten ei niin löysälle, että tämä liikkuisi liikaa, heilus tässä ja vetäisi kahnaten tuosta jumiin. Mutta katsotaan nyt sitten vähän matkaa tästä alkuun näin. Nyt voi ton ylimääräisen langan tuosta leikata ja tuolta pois, ettei se sotke. Ja näin se menee. Tää on aivan älyttömän rentouttavaa katsella, kun se lanka keräytyy tonne, kuinka tää tälleen hienosti tää mekanismi tässä toimii. Ja niin, eli samalla kun tämä mekanismi, joka painaa tämän kumirenkaan tohon pyörälle, niin samalla tämä sitten myös lukitsee tämän kerän tähän ja painaa tonne ton langan paremmin. Mutta samalla kun tämä rupeaa sitten täyttymään, niin se tönää tätä pikkuhiljaa pois
jolloin estetään tämän ylitäyttyminen, että tämä lopulta ponnahtaa tästä tämä lukko pois paikalta ja tämä nousee koko systeemi ylös. Eli tämä on kyllä niin kuin, joku on kyllä miettinyt joskus tätä hommaa. Mä luulen, että mulla tässä nyt kun tää O-rengas on vähän mitä on, niin sitten kun se nousee tosta ylöspäin, niin siinä tulee samalla sitten toi, että se ei paina enää tarpeeksi lujaa tohon pyörälle joten täytyy vähän avittaa tätä. Tarvii vähän ehkä joustavampi. Noin. Nyt se ponnahti sieltä ylös. Elikkä tämä on täynnä. Voidaan vetää lankka poikki ja sitten tämä lähtee täältä poiskin. Näin. Ja tämä pitäisi olla sitten niin, että kun tästä vedetään, niin tuon pitäisi pyöriä myötäpäivään, eli tuolta kautta. Sitten kun tästä avaa tämän jousen, mistä pidetään kiinni, niin se ei päästä tätä putoamaan, jonka jälkeen se voidaan sujauttaa tuonne noin omalle paikalleen, mutta pitää olla tuon neulan ylhäällä, jolloin se menee sinne ja sittenhän jätetään tätä lankaa vapaaksi. Ja sen jälkeen sitten tää ylälanka sujautetaan. Tuolla on lovi, jonka jälkeen se pyöräytetään tuolta takakautta tästä kiristysrenkaasta tai rullasta, mikä lien nimeltään, ja sitten tuon ylitte. Ja ehkä tämä jousi pieni tässä on nyt oikealla paikallaan, en ole varma. Ainakin jotain kuvia oli, että se pitäisi olla tuossa, se on vähän ehkä kärsinytkin. Sitten tuosta varresta läpitte. Sitten tuosta läpitte. Ja mä en tiedä, onko tämä viritys nyt sitten täällä joku langanohjain olevinaan. Ehkä voidaan se kenties vetää siitäkin läpitte. Ja käsittääkseni tässä koneessa sitten on nimenomaan vasemmalta oikealle sitten ton neulan läpitte. Näin. Ja sitten pyöräytetään ihan tosta käsin. Ja kun tuo vipu menee ylös, niin sieltä pitäisi olla tullut sitten jo toi. Kyllä. Ja nyt on molemmat langat tässä sitten. Ja niiden pitäisi olla kohtuu samalla kireydellä sitten, että se tikki tulee jotenkin järkevästi. Ja sitten kun on tämä varsikin tuo ylhäällä, niin sitten vedetään täältä ja katsotaan sitten miltä tämä näyttää. Näyttäisi olevan suunnilleen samanlainen jälki kai molemmin puolin, eli se veto olisi kohtuutasainen sitten.